No niin, tervetuloa sitten sisälle. Eli heti alkuun tässä vasemmalla näette Foxcenter yrityskeskuksen toimistotilat. Täällä tapahtuu kaikki paperihommat, eli meidän keskuudessa ketun kolo. Foxcenter yrityskeskus tarjoaa laajalti eri alan palveluita 2 eri kerroksessa. Lähdetään vähän katsomaan, mitä yrityskeskus tarjoaa. Meiltä löydät muun muassa 120 henkilön auditorion vuokrattavana erilaisiin tarkoituksiin. Auditorio tarjoaa langallisen ja langattoman internetyhteyden sekä videotykin valkokankaalla. Seuraavaksi käydään sitten katsomassa sauna sekä kokoustilat. Meiltä löytyy saunakabinettitilat 15 sekä 30 hengelle. Saunatilat sopivat hyvin esimerkiksi yritysten tai urheiluseurojen illanviettopaikaksi. Yrityskeskus tarjoaa kokoustiloja erikokoisille ryhmille. Vuokraamme myös toimistotiloja eri alan yrityksille. Yrityskeskuksesta löytyy tiloja 24–75 sekä kiinteä verkkoyhteys on myös erikseen saatavilla. Talo tarjoaa toimiston sisustamisen. Yrityskeskuksessa toimii laajalti eri alan yrityksiä. Olemme uusineet keittiö- sekä WC-tilat keskuksessa toimiville yrittäjille. Vuokraamme myös väliaikaismajoituksia. Kiitos kun katsoit ja nähdään sentterillä.